Versace, Henrik ja muutamat muut räppärit on vaihtanut räpistä punkkiin ja muuhun bändimusaan, niin mä aloin vähän pohtia, että kuinka pitkälle rap ja punk on itse asiassa aika samanlaiset genret. Moro! Mä oon Katri ja käyn täällä Yle X Music-kanavalla joka viikko läpi jonkun kiinnostavan ajankohtaisen aiheen musiikissa. Ja tällä viikolla kiinnostaa se, että miksi moni räppäri on vaihtanut punkkiin ja että kuinka lähellä nämä genret on toisiaan. Rapista on tullut ihan jäätävän iso ja suosittu genre, ja koska se on kasvanut niin paljon, niin nykyään rapissa sellaisella yleisellä tasolla osataan nähdä enemmän erilaisia vivahteita ja erilaisia tyylejä. Viime ja tänä vuonna yksi iso juttu on ollut emorap, joka nimensä mukaan on saanut vaikutteita emomusasta, eli tällaisesta voimakkaasti tunteita ilmaisevasta rockin tyylistä, ja esimerkiksi on saanut vaikutteita grungesta. Emorapin yksi isoin nimi on viime vuonna menehtynyt räppäri Lil Peep, jonka kuoleman jälkeen julkaistu albumi Come Over When You're Sober Part 2 just ilmestyi. No sit toinen, josta moni on varmasti kuullut, on SoundCloud-räppi. Tää tietysti pohjautuu tähän musan julkaisualustaan, eli SoundCloudiin, jonne kuka vaan voi julkaista mitä vaan. Ja SoundCloud-räppi ja emorappi on itse asiassa monesti saatettu niputtaa yhteen, yhdistää. SoundCloud-räpin isoja nimiä on esimerkiksi ollut kaikki nämä Lil Alkoset, Lil Uzi Vert ja Yachty ja Xan ja Pump. Sitten on Trippie Redd ja sitten myös just nämä menehtyneet Lil Peep ja XXXTentacion. Ja sieltä se Post Malonekin on startannut. SoundCloud-räppiä voi siis tehdä ja julkaista kuka vaan, eli onko SoundCloud ehkä tämän päivän kasetti? Tyylille on tosi leimallista sellainen teen ihan just mitä haluun viba, eli ajatuksena ainakin aika punk. Mut bändimusa on lähiaikoina kuulunut rapissa noin muutenkin. Nyt nimittäin useammat rap-artistit on oikeasti vaihtanut tyyliä hiphopista esimerkiksi just sinne punkkiin päin. Tippa T tiputti T:n nimestä ja vaihtoi rapista kitaramusaan. Tätä on ehkä haluttu vähän silleen tituleerata emo-rapiksi, mutta Tippa itse kertoo olevansa vanha punkkari, eli ne vaikutteet uuteen musaan tulee sieltä. Sen lisäksi uusi Mohouse ei enää kuulostakaan tutulta räpiltä, vaan enemmän skedepunkilta. Myös räppäri Versace Henrik julkaisi just Vanha Testamentti-levyn, joka ei ole räppiä, vaan punkkia. Ja siinä samassa myös Versace Henrik tiputti nimestään osan, eli sen Versacen ja punk-levy julkaistiin pelkkänä Henrikkinä. Eli halutaankohan tällä jotain tehdä sellaista eroa vanhan ja uuden tyylin välille, sekä Tipalla että sitten Henrikille. Nyt siis voidaan nähdä tällaista räppäristä punkkariksi siirtymää. Mä kerron kohta, että miksi se itse asiassa voi olla artistille ihan täysin luonteva käännös, mutta keskitytään ensin vähän tarkemmin nimenomaan Versace Henrikkiin. Versace Henrik on tunnettu räppärinä, jonka musa voi olla oikeastaan milloin mitäkin. Aina tosin just aivan silleen Versace Henrikkiä ja jonka keikoilla voi tapahtua oikeastaan mitä vaan. Silleen mukavaa yllätyksellisyyttä. No nyt sitten tää lokakuun lopulla julkaistu Vanha Testamentti-levy ei enää ollutkaan sitä totuttua päräyttävää räppiä, vaan itse asiassa punkkia. Ja nimenomaan sellaista kunnon perinteistä, himassa äänitetyn ja vanhan kuulosta räkästä ja rämisevää punkkia. Henrik kertoi Yle X:n haastiksessa hetki sitten Iida Karimaalle, että ensinnäkin oli puolisen vuotta sitten päättänyt, että okei, voisi ruveta tekemään bändimusaa ja että räpin tekeminen ei ehkä enää tuntunut niin sellaiselta luonnolliselta, ettei sitä kannattaisi enää tehdä. Niinpä nyt sitten kuullaan jotain uutta. Versace Henrik sanoo, että hän itse kutsuu tätä uutta musaa punkiksi, vähän koska ei esimerkiksi ehkä osaa niin hyvin itse soittaa, mutta että jokainen saa tietysti kutsua sitä, miksikä itse haluaa. Mutta itse asiassa Versace Henrik on aina ollut aika punk. Paitsi että artisti on oikeasti pyörinyt koko elämänsä punkin parissa ja aiemmin ollut punk-bändissä pääkiibändiäkin lämpäämässä, niin kyllä niistä Henrikin räpeistäkin ja tietysti siitä överistä live-meiningistä on aina huokunut aika punk-asenne. Eli Versace Henrikin kohdalla tämä tyylin vaihdos tuntuu aika luonnolliselta, mikä ei välttämättä koske kaikkia näitä genreä vaihtaneita tyyppejä, koska mä puhun kohta siitä, että kuka oikeasti saa tehdä punkkia, mutta eka voidaan vähän vertailla punkkia ja räppiä genreinä rinnakkain, koska niissä on aika paljon samaa. Punk on 70-luvulla syntynyt rockin tyyli ja samalla vastakulttuuri, johon kuuluu tällainen aika anarkistinen arvomaailma, ja punk on usein kantaa ottavaa. Rap on 70-luvulla soulin ja punkin pohjalta muotoutunut musiikkityyli, johon niin ikään myös vahvasti aina liitetään se kantaaottavuus. Eli kummaskin näissä genressä on siis sitä kapinahenkeä ja tärkeää on ollut saada oma asia ja oma sanoma sanotuksi. Rap ja punk on myös sellaiset genret, joita kenen tahansa oikeastaan on silleen helpoin eri musatyyleistä alkaa tekemään. Ne vaatii ehkä vähiten rahaa, vähiten välineistöä tai vähiten ehkä musiikillista taitoa. Niinpä nämä genret voi antaa sellaisen helpomman mahdollisuuden artisteille tai artistiksi haluaville ilmaista itseään. Ja kummaskin genressä on tosiaan tosi vahva tällainen view-henki. Eli do it yourself. Mutta vaikka näissä genreissä on paljon samaa, niin se ei tarkoita sitä, että okei, hei, räppärit ja punkkarit, ihan same same. Ja tietysti tällainen artistin genren vaihtaminen saattaa herättää kritiikkiä ja kysymyksen siitä, että niin okei, että
voiko nyt tälleen vaan toista juttua lähteä tekemään? Et onko se uskottavaa, jos räppärinä tutuksi tullut tyyppi vaihtaa stailia? Jos joku musatyyli tai genre trendaa ja on kovas haipissa ja artisti hyppää siihen kelkkaan, niin kyllähän se helposti pistää mietityttämään, että kuinka aidosta palosta se tekeminen sit lähtee. Et onko se nyt sit ihan kuitenkaan se, mitä artisti haluaa oikeasti tehdä, vai mennäänkö siinä vaan sitten trendien aallonharjalla? No, mä sanoisin, että vuoden parin päästä sen sit varmaan aika hyvin näkee, että kenelle tääkin on ollut vaan joku tällainen trendihyppy. Mutta toisaalta punkkiin kuuluu nimenomaan se, että voi tehdä ihan mitä haluaa. Kiitos ihan sikana, että katsoit tämän videon. Muistahan olla täällä YLEX Music-kanavalla messissä ja tilata tänne ja kaikkea muuta. Täältä joka viikko paljon kiinnostavaa musiisisältöä ja ehdottomasti saa ehdotella, jos on jotain ideoita, mitä itse haluatte käydä täällä läpi sun kanssa.